Moikka kaikki, tervetuloa kanavalle. Lännen media. Vankilat eivät enää saa kertoa radikalisoituneista vangeista poliisille. Hmm. Siinäpä hyvä kysymys, miksi ei. Kuulostaa vähän aiskahtaneelta mätääntyneeltä kalalta. <laughs> Poliisi saa vankilalta tiedon riskihenkilöistä vain erikseen pyytämällä. Hmm. Muuttunut lain tulkinta on pysäyttänyt tiedonkulun radikalisoituneista vangeista poliisin ja vankilaviranomaisten välillä. Uutiso lännen media. Uuden linjauksen mukaan esimerkiksi poliisin ja suojelupoliisin saavat vankiloilta tietoa riskihenkilöistä vain, jos osaavat kohdennetusti pyytää sitä. Tulkinnan mukaan vankiloilla ei ole oikeutta kertoa radikalisoituneista henkilöistä muille viranomaisille oma-aloitteisesti. Toi kuulostaa taas haiskahtaneelta kalalta. Ongelma jo meni viime vuoden lopussa, kun rikosseuraamuslaitos RISE ryhtyi perustamaan uusia virkoja radikalisoitumisen ehkäisyyn. Tehtäväkuvaksi liittyy yhteistyö muiden viranomaisten kanssa, mikä nosti vankilaviranomaisen toimivaltuudet lakimiesten tarkasteluun. Oma-aloitteinen tiedonvaihto katsottiin laittomaksi, kertoo Risen turvallisuuspäällikkö Juha Eriksson lännen medialle. Mitä? Samalla laittomaksi tulkittiin myös vankiloissa tapahtuva systemaattinen keskitetty tiedonhankinta ja tiedon analysointi yhteistyössä muiden viranomaisten kanssa, jota se jouduttiin lopettamaan. Rikosseuraamuslaitos on aiemmin luovuttanut omaa uhkaa tietoa vangeista poliisille. Poliisin näkemyksen mukaan Risellä on tähän edelleen lainmukainen valvollisuus ja oikeus. Oikeusministeri on asettanut työryhmän selkiyttämään lainsäädäntöä. Ministeri arvioi uuden sääntelyn tuleva voima, voima vuonna 2020. Siihen saakka viranomaiset joutuvat pohtimaan keinoja vaihtaa tietoa lakia rikkomatta. Something smells little fishy around here.